Laita hymyä huuliin, puhtia peliin. Muista panna jouston askeliin, koska mitä vain saat, jos toiset hurmaat vaan. Ja liikettä jalkaan, kädet ilmaan. Ja pane pilkettä silmäkulmaan. Se mitä vain saat, jos neuvoo, niin seuraat vaan. Ja jos hurmaava on, ei sun tarvii maksaa, jos sun kaikki tottelee. Ei kukaan mitään tajua, niin se juttu menee. Kun silmä iskuu.